No niin. Nyt ollaan ilmeisesti suorassa lähetyksessä. Hei, oikein hyvää keskiviikkoa ja tervetuloa joulukuun toiseen Verke Live-lähetykseen. Täällä on nyt tänään teidän kanssa Heikki Lauha ja tänään meillä on teemana kunnallisen nuorisotyön digitalisaatio. Eli käydään vähän läpi tätä meidän syksyllä toteutettua kunnallisen nuorisotyön digitalisaatioselvitystä ja vähän niitä keskeisimpiä tuloksia ja minkälaisia ehkä ajatuksia myös tulevaa kehittämistoimintaa varten siitä voitaisiin niin kuin saada irti. Ja tosiaan aloitetaan saman tien. Eli tosiaan me tänä syksynä toteutettiin kunnallisen nuorisotyön digitalisaatioselvitys. Ja tämä on toteutettu nyt jo 5. kertaa. Ja tosiaan me ollaan siis 2013 vuodesta alkaen näitä lähdetty tekemään. Tänä syksynä me tehtiin tuossa syys-lokakuussa tämä meidän kysely, joka hyvin laajasti lähetettiin kaikkiin Suomen kuntiin. Ja tämän selvityksen raportti tosiaan julkaistiin silloin eilen ja meidän sivuilta www.verke.org voitte käydä heti tutustumassa, minkälaisia tuloksia tästä on saatu. Ja tosiaan siellä on Noora Lehtonen, joka on meillä tehnyt tämän analyysinkin, niin hänen blogikirjoituksestaan voitte käydä vähän tutustumassa myös hänen kirjoittamiin näkökulmiin. Ja Noora on siitä hyvä juttu, että hän teki meille myös tämän vuoden 2019 selvityksen, eli häntä ollaan pystytty hyödyntämään myös tämän vertailevan analyysin kannalta mahdollisimman tehokkaasti. Ja tosiaan se piti alku vielä mainita, että jos haluatte heittää jotain kysymyksiä, kommentteja tässä matkan varrella, niin laittakaa ihme sinne live-chattiin ja Markus, joka tässä häärii vähän mun taustalla, niin hän sitten vähän nostelee niitä mulle tähän myöskin, niin näen, että jos herättää jotain pohdintoja nämä tulokset. Tosiaan tässä kyselyssä, mikä me lähetettiin kuntiin, niin tähän vastasi kaiken kaikkiaan 907 vastaajaa ympäri Suomen. Ja me saatiin 123 vastausta esihenkilöiltä ja loput oli sitten työntekijöiltä. Eli me oltiin ihan kaivettu kuntien verkkosivuilta yhteystietoja ja sitten laitettu Webpropol-kyselytyökalua käyttäen niin tämän kysely niin kuin eri toimijoille. Ja niin kuin tuosta näkyy, vastanneita kuntia oli tämä 227. Edellisen kerran, kun 2019 tehtiin, niin vastanneet kunti oli pikkasen enemmän. Ehkä tämä korona-aikakin näkyy tässä, mutta aika hyvä vastaajamäärä ja vastausprosentti saatiin kaiken kaikkiaan tässä näin. Ja niistä kunnista, joista ei vastattu tähän meidän kyselyyn, niin yli 80% oli tämmöisiä alle 10 000 asukkaan kuntia. Eli pääasiassa siellä oli tämmöisiä pieniä Ahvenanmaan alueelta olevia kuntia tai vastaavia, joissa ei ehkä välttämättä edes ole nuorisotyöntekijää kunnassa myöskään. Mutta kaiken kaikkiaan ollaan tosi tyytyväisiä tähän vastaajamäärään ja ylipäänsäkin tämä edustavuus, tämä vastaajajoukko, joka meillä tässä on, niin aika niin kuin tasaisesti menee myös sen mukaan, että miten eri maakunnissa on esimerkiksi tämä niin kuin väestö niin kuin kokonaisuudessaan. Ja tosiaan suhteutettuna esimerkiksi 2019 kyselyyn, niin aika yhdenmukainen se on suhteessa myöskin siihen kunnan kokoon ja muihinkin taustamuuttujiin niin kuin suhteutettuna. No, nämä teemat, mitkä meillä tässä kunnallisen nuorisotyön digitalisaatio 2021 selvityksessä oli ja mitä me kysyttiin siinä itse kyselyssä, niin oli nämä 5 kohtaa, eli asenteet, digitaalisuus nuorisotyön käytännöissä, osaaminen, haasteet ja mahdollisuudet ja sitten tämä strateginen suunnittelu ja kehittäminen. Ja mulla on nyt tarkoituksena tässä vajaan puolen tunnin aikana käydä lyhyesti näitä kaikkia teemoja, mutta tietysti hirveän syvälle ei päästä, mutta raportista näette sitten vähän tarkemmin, että miten näitä on analysoitu myöskin. Mutta asenteista. Niin kuin kaiken kaikkiaan, kun me kysyttiin näistä asenteista tähän digitalisaatioon ja digitaalisuuteen nuorisotyössä, niin aika myönteinen asenne ylipäänsä on tähän digitalisaatioon. Ja myöskin niin kuin myönteinen suhtautuminen siihen, että halutaan olla kartalla nuorten digitaalisista kulttuureista. Mutta se, mikä jakoi aika paljon vastaajia, oli sit se, että miten suhtaudutaan tämän digitaalisuuden hyödyntämiseen nuorisotyössä ja myöskin niissä nuorisotyön tavoitteissa. Eli esimerkiksi se, että kun kysyt, tai oli tämmöinen väittämä, että nuorten digitaalinen
tämän nuorten kohtaaminen digiympäristössä on yhtä aitoa kuin kasvokkainen kohtaaminen, niin se jakoi aika paljon vastaajia. Eli puolet suunnilleen oli tämän väittämän kanssa samaa mieltä. Ja tässä ei ole tapahtunut oikeastaan mitään muutosta siihen 2019 kyselyyn, jota me paljon tässä nyt ollaan sitten niin kuin vertailtu, koska tämä on ollut myös aikaa, tai se 2019 kysely oli aika ennen koronaa, mikä on toisaalta asettaa hyvin hedelmällisen tilanteen tälle vertailevalle selvitykselle, niin tässä ei ole tapahtunut juurikaan muutoksia, mikä oli ehkä vähän yllättävää, koska olisi ehkä voinut ajatella, että korona-aikana on paljon kuitenkin tehty erilaisissa verkkoympäristöissä, mutta se kokemus siitä kohtaamisesta ei ole sitten kuitenkaan niin kuin radikaalisti muuttunut, tai tässä asennetasolla ei valtakunnallisesti näy isoja muutoksia. Ei myöskään näy muutoksia esimerkiksi siinä, että koettaisiko, että nuorten digitaalisen osaamisen vahvistaminen olisi nuorisotyön yksi keskeinen tehtävä. Eli tässäkin noin puolet oli sitä mieltä, että on. Mutta myöskään niin kun ei ole hirveästi tapahtunut muutoksia siinä, että koetaanko, että työyhteisössä olisi jaettu käsitys siitä, mitä on ylipäänsä digitaalinen nuorisotyö. Eli tavallaan niin kun nämä asenteet on pysynyt itse asiassa aika samanlaisina, mitä ne oli silloin 2019, eli aika ennen koronaa. No sitten tietysti tämä kiinnostaa aina monia, että mitkä on nämä nuorisotyön käytössä olevat digipalvelut. Ja kolmen kärki on pysynyt samana, eli Instagram, WhatsApp ja Facebook. Niissä on tapahtunut jonkun verran vaihtelua, niin kuin näkyy tuossa tummalla on tämä 2021 ja vaaleammalla sitten tämä 2019. Eli Instagram on noussut nyt tässä niin kuin kahden vuoden aikana ykköseksi hienoisesti suhteessa WhatsAppiin. Mutta selkeästi näkyy jo siitä, kun me 2013 tehtiin tämä meidän ihan ensimmäinen kysely, niin tämä Facebookin kulta-aika, mikä nuorisotyössä näkyy, niin se on jo hälventynyt tai hävinnyt jo tässä niin kuin vuosien varrella, eli Facebookin käyttö. Toki on edelleen niin kuin suosittua ja yleistä, mutta se on selvästi vähentynyt vuosien varrella. Visuaalisen viestinnän ja viestimisen merkitys on selvästi niin kuin kasvanut, mikä näkyy myös siinä, että paitsi että Instagramin suosio on noussut, niin myös kuvien ja videoiden editointisovellusten käyttö on yleistynyt aika paljon tässä nuorisotyössä. Sitten Teams on tietysti tullut myös osaksi niin kuin tämmöistä nuorisotyöllistä toimintaa, että sitä hyödynnetään etätoiminnoissa esimerkiksi. Ja Discord tietysti. Ehkä pienoinen yllätys oli se, että Discord ei kuitenkaan noussut niin merkittäväksi kuin ehkä tässä koronapandemian alkuvaiheessa. Että silloin keväällä 2020 iso osa siirtyi Discordiin tekemään nuorisotyötä, kun oltiin tilanteessa, että oli pakko lopettaa ne fyysiset toiminnot. Mutta nyt kuitenkin niin puhutaan, että noin 40%, jotka käyttää säännöllisesti Discordia nuorisotyössä. Eli onhan se toki niin kuin vakiintunut aika paljonkin. Pelien suosio on pikkasen vähentynyt ja samoin YouTube, mutta sitten TikTokissa on tapahtunut myös suht isoa kasvua tässä kahden vuoden aikana. No missä toiminnoissa sitten ylipäänsä käytetään digitaalisuutta? Meillä oli siinä kyselyssä kaksi erilaista näkökulmaa. Toisaalta se, että miten se digitaalisuus näkyy ihan tämmöisissä fyysisissä toiminnoissa tai kasvokkaisissa toiminnoissa, ja sitten miten erilaisissa verkkotoiminnoissa, ehkä perinteisemmissä verkkonuorisotyöllisissä toiminnoissa digitaalisuus näkyy. Ja niin kuin aikaisemmissakin kyselyissä, niin kaikkein yleisin tapa digitaalisuuden hyödyntämiselle on nimenomaan tätä yhteydenpitoa ja viestimistä somen tai jonkun verkkoympäristön kautta tai viestipalvelun kautta nuorten kanssa. Ja sitten on yleistä myös tämmöiset keskustelut nuorten kanssa digitaalisuuteen liittyvistä teemoista. Mutta tämän korona-aikana, kun katsotaan niitä eri osa-alueita, niin selvästi näkyy tässä meidän kyselyssä se, että näissä fyysisissä toiminnoissa digitaalisuuden hyödyntäminen on vähentynyt ja sitten taas verkkotoiminnoissa on lisääntynyt. No tavallaan se tuntuu aika loogiselta siihen nähden, että korona on rajoittanut tätä toimintaa, mutta sitten toisaalta kun me kysyttiin työntekijöiltä, että kuinka säännöllisesti ne on tehnyt kasvokkain toimintaa tai järjestänyt toimintaa nuorten kanssa viimeisen 3 kuukauden aikana, niin 97% kuitenkin vastasi vähintään viikoittain. Eli sitä fyysistä toimintaa kuitenkin järjestetään, mutta tämä korona on ehkä vaikuttanut sit siihen, että sitten kuitenkaan niinku näissä fyysisiä toimintoja, mitä on jouduttu vähän rajoittaa tässä viimeisen 2 vuoden aikana, niin se näkyy myös tässä digitaalisuuden hyödyntämisessä. Mutta selvästi kuitenkin on esimerkiksi noussut tämä kahdenkeskisten ohjauskeskustelujen määrä tai yleistynyt, että sitä tarjotaan verkon kautta.
Sitten myöskin niin kuin tämä etäosallistumisen mahdollistaminen, että nyt se on noussut aika paljonkin, että lähes tai yli neljäsosa työntekijöistä vastasi, että ne on mahdollistanut viimeisen 3 kuukauden aikana. Eli näissä on tapahtunut selvää nousua. Että tässä on ehkä korona-aikana menty tietyllä tavalla tämmöiseen ehkä perinteisempään verkkonuorisotyölliseen toimintaan. Ja sitten taas tämä, niin kuin sanoin, niin tämä digitaalisuuden hyödyntäminen tämmöisessä muussa kasvokkaisessa fyysisessä toiminnassa on selvästi vähentynyt. No, työntekijöiden käytössä olevassa välineistössä ei nyt mitään radikaalia muutosta ole tapahtunut, mutta se näkyy kuitenkin selvästi, että käytännössä kaikilla työntekijöillä on jokinnäköinen älypuhelin käytössään, suurimmalla osalla myöskin kannettava. Ja sitten tämä ehkä näkyy siinä, että tietyllä tavalla se älypuhelin ja sen kameraominaisuus on myös korvannut sen, että tämän niin kuin digikameroiden määrät, myöskin tablettien määrät on vähentynyt, eikä ehkä koetakaan enää niin vahvaa tarvetta niille omassa niin kuin nuorisotyöllisessä käytössä. Noin 1/5 koki, että se älypuhelin ei vastaa niitä omia niin kuin ammatillisia tarpeitaan. Vähän vajaa 1/5 totesi, että nettiyhteys ei ole riittävän hyvä, eli kaipaisi siihen niin kuin myöskin, että olisi paremmat yhteydet. Mutta kaiken kaikkiaan näissä välineistössä niin vaikutti, että suht tyytyväisiltä ollaan siihen välineistöön. Toki sitten niissä haasteissa se jonkun verran nousee, mutta ehkä enemmän itse asiassa esihenkilöiden puolelta. No sitten tämä osaaminen, niin tämä ei ollut meillä tänä vuonna ihan niin vahvana painotuksena kuin se oli silloin 2019, mutta tätä kysyttiin monestakin eri näkökulmasta. Ja nyt tämän 2 vuoden aikana niin näyttäisi, että on tapahtunut tietynlaista liukumaa tästä niin kuin heikosta digiosaamisesta tänne tyydyttävän puolelle ja sitten tyydyttävästä liukumaa tänne hyvän puolelle. Eli jonkinnäköistä niin kuin osaamisen kehittymistä koetaan tapahtuneen viimeisen 2 vuoden aikana, mikä näkyy myös näissä palkeissa, kun katsoo tummalla on tämä 2021 ja sitten vaaleanvihreällä on tämä 2019. Ja jos katsotaan tarkemmin näitä eri osa-alueita, niin kaikkein vahvin osaamisalue koetaan olevan tässä media- ja informaatiolukutaidossa, mikä on ollut aikaisemmissakin kyselyissä, ja sitten tämä digitaalinen kommunikaatio ja vuorovaikutus. Ja sitten taas heikoimpana on koettu tämä digitaalisten sisältöjen tuottaminen. Näissä itse asiassa, kun katsotaan sitten nämä kaikki osa-alueet verrataan sen 2019 vuoteen, niin ainoa, missä on itse asiassa tapahtunut muutosta, on tuo laitteiden ja sovellusten hallinta, mikä on toisaalta aika loogista, kun ajatellaan, että korona-aika on myös aiheuttanut sen, että me ollaan jouduttu paljon toteuttaa toimintaa etänä, on pitänyt käyttää Teamsia ja pitänyt kokeilla vaikka Discordia ja tavallaan lähdetty testaamaan uudenlaisia välineitä. Ja se on aika ymmärrettävää, että se laitteistojen hallintaan liittyvä osaaminen koetaan, että siinä on tapahtunut vahvistumista. Ja vaikka sitä osaamisen monipuolistumista ei näyttäisi tapahtuneen, niin toisaalta kuitenkin se antaa ehkä lisää itseluottamusta ja varmuutta siihen, että on ehkä uskallus lähteä sitten kokeilemaan uuden tyyppisiä toimintamuotoja. Et siinä mielessä on mun mielestä tärkeä huomata, että tässä on tapahtunut tai koetaan tapahtuneen osaamisen kehittymistä. Ja sitten kun katsotaan näitä ammatillisen digiosaamisen osa-alueita, eli tavallaan miten ne yleiset digitaidot ja sitten tämmöinen niin kuin nuoriston ammatillinen osaaminen yhdistyy, niin siinä selvästi koetaan ehkä pikkasen heikompaa osaamista verrattuna niihin yleisiin digitaitoihin, että siellä mennään enemmän sinne niin kuin hyvän ja tyydyttävän ja erityisesti tyydyttävän ja osittain myös heikonkin puolelle, mutta näissä saavutettavuuskysymyksissä kuitenkin koetaan suhteellisen hyvin niin kuin tätä omaa osaamista, että se on hyvällä tasolla. Mutta sitten ehkä tämmöisessä niin kuin nuorten digiosallisuuden ja vaikuttamisen niin kuin tukemisessa, vahvistamisessa ja nuorten digiosaamisen vahvistamisessakin, niin selvästi koetaan semmoista tarvetta sille osaamisen kehittämiselle. Mutta tämä on ehkä tärkeä niin kuin tunnistaa myös se, että puhutaanko me yleisistä digitaidoista vai puhutaanko me sitten niinku enemmän siitä, että miten ne yleiset digitaidot ja sitten nuorisotyön ammatilliset tavoitteet kohtaa keskenään. Ja silloin tavallaan päästään ehkä vahvemmin myös sinne nuorisotyön ammatillisen digiosaamisen puolelle. No, nämä merkittävimmät haasteet, mitä meillä oli semmoinen iso lista ja me pyydettiin arvioimaan sitä merkittävyyttä, eli kuinka merkittävänä he kokee erilaisia haasteita. No, työntekijöillä nämä merkittävimmät haasteet oli näyttäytyi selvästi tämä työajan riittämättömyys
ja sitten tämä osaamisen puute ja tavoitteiden puute. Ja tämä työajan riittämättömyys oli selkeästi, niin kuin se nousi myös avovastauksissa esiin, ja sitä koetaan riippumatta kunnan koosta, että ei yksinkertaisesti ole aikaa toisaalta kehittää omaa osaamista, toisaalta suunnitella sitä uuden tyyppistä toimintaa ja toisaalta toteuttaa sitä digitaalista nuorisotyötä. Ja esihenkilöillä sitten taas tämä osaamisen puute nousi kaikkein vahvimmin, mutta siellä nousi myös ylipäänsä tämmöisen niin kuin resurssien käyttöön liittyvät asiat. Eli toisaalta henkilöstöresurssien puute, taloudellisten resurssien puute, mutta myös sitten tähän välineistöresurssiin tai infraan liittyvät niin kuin puutteet. Mutta toki sielläkin nousi tämä tavoitteiden puute, mutta ei niin vahvasti kuin sitten taas työntekijöillä. Mutta avovastauksissa me kysyttiin myös ylipäänsä tämän niin kuin korona-ajan vaikutuksista niin kuin tähän nuorisotyöhön. Ja siellä niin kuin nousi tämä haaste näkökulmasta se, että ehkä vahvemmin kuin näissä niin kuin tilastollisissa kysymyksissä niin kuin se, että kun korona-aikana siirryttiin toteuttamaan toimintaa erilaisissa verkkoympäristöissä, niin ehkä puuttui se suunnitelmallisuus, puuttui se tavoitteellisuus, ja sitten sitä toimintaa ei ehkä välttämättä kauheasti arvioitu, niin sitten siinä vaiheessa, kun koronan rajoitukset höllentyi, niin sitten katsottiin, että lopetetaan kaikki ne toiminnot, siirrytään fyysisiin toimintoihin, koska katsottiin, että tämä ei ole ollut riittävän niin kuin laadukasta ja menestyksekästä ja niin edelleen, koska sitä toimintaa ei ole ehkä kauheasti niin kuin suunniteltu eikä arvioitu. Et toisaalta ei ollut myöskään tietoa, että mitä me ollaan tehty ja miksi me ollaan tehty. Et siinä mielessä tämä niin kuin suunnitelmallisuus tai tavoitteiden puutos niin kuin näkyi aika vahvasti tämän niin kuin korona-ajan reagoinnissa ja mitä työntekijät vastasivat myös näissä avovastauksissa. No me kysyttiin sit toisaalta myös esihenkilöitä erikseen kysymyksiä tähän niin kuin strategiseen kehittämiseen ja suunnitteluun liittyen. Ja siellä oli tämä kohta, että miten tämä kunnan nuorisotyön kehitys on ollut viimeisen vuoden aikana. Ja ei ehkä nyt kauhean yllättävää, että valtaosalla kuitenkin koki, että kaikissa näissä osa-alueissa, mitä me oltiin listattu, niin on tapahtunut jonkinnäköistä parantumista, erityisesti näistä nuoren suunnattujen digitaalisten palvelujen osalta. Mutta että myös esihenkilöt kokee, että työyhteisön digitaalisessa osaamisessa on tapahtunut kehittymistä. Mutta sitten me mentiin tarkemmin esihenkilöiden kanssa siihen, että minkälaisia toimenpiteitä ne toteuttaa omassa kunnassa siihen toiminnan suunnitteluun liittyen. Ja siellä niin kuin nousi vahvimmin se, että näistä eri vaihtoehdoista, että työntekijöille varataan toisaalta työaikaa digiosaamisen kehittämiseen, mikä on sinänsä hieno juttu. 3/4 sekä työntekijästä että esihenkilöstä koki, että ne kaipaa koulutus digiasioissa. Se on tietysti hyvä, että jos esihenkilöt myöskin varaa sitä työaikaa siihen, että on mahdollisuus kouluttautua ja kehittää sitä omaa ammatillista digiosaamista. Mutta sitten myös niin kuin tärkeää huomioida toi, että 72% esihenkilöistä totesi, että digitalisaatio on huomioitu nuorisopalveluiden strategiassa tai toimintasuunnitelmassa. Mutta toisaalta sitten taas joka kolmas esihenkilöistä totesi, että työyhteisössä on asetettu tavoitteet digitaaliselle nuorisotyölle. Eli digitaalisuus näkyy suurimmassa osassa kunnissa siellä toimintasuunnitelman tai strategian tasolla, mutta sitten ei välttämättä niin, että erikseen digitaaliselle nuorisotyölle olisi luotu jonkinnäköiset tavoitteet. Ja tähän mä palaan vielä kohta tarkemmin. Mutta sitten tästä arvioinnista, niin yleisimmät arvioinnin muodot on tämä työyhteisökeskustelut, nuorille suunnatut palaute- ja tyytyväisyyskeskustelut ja sitten nämä itseä vertaisarvioinnit. Organisaation asettamia tunnuslukuja totesi vajaa 1/3, että on asetettu. Ja tässä ehkä kuntakoko näkyy vielä vahvemmin, eli ehkä isommissa kunnissa oli asetettu yleisemmin näitä tunnuslukuja digitaaliselle nuorisotyölle. No, nyt palataan tähän, että miksi niillä tavoitteilla on ylipäänsä merkitystä. Niin kun me tarkasteltiin niitä vastaajia tai niitä esihenkilöitä, jotka oli ilmoittanut, että on asetettu tavoitteet digitaaliselle nuorisotyölle. Ja katsottiin sitten niitä vastauksia ihan kuntatasolla, että miten ylipäänsä niissä kunnissa on vastattu. Niin havaittiin se, että niissä kunnissa, joissa oli asetettu, tai esihenkilöä ilmoitti, että oli asetettu tavoitteet digitaaliselle nuorisotyölle, niin toisaalta koetaan todennäköisemmin, että työyhteisössä on jaettu ymmärrys siitä, mitä on digitaalinen nuorisotyö.
Toisaalta niissä kunnissa tunnistetaan useammin ne digitaalisen nuorisotyön hyödyt, mitä oli siinä asenneväittämissä. Toisaalta niissä huomioidaan digitaalisuus yleisemmin työntekijöiden työnkuvissa. Niissä kunnissa hyödynnetään nuorisotyön suunnittelun tukena useammin tietoa digitalisaation vaikutuksista. Niissä käytetään enemmän ja monipuolisemmin erilaisia tapoja arvioida digitaalista nuorisotyötä. Ja sitten niissä kiinnitetään vahvemmin huomiota digitaalisten toimintojen saavutettavuuteen. Eli se ei ole niinku välttämättä edes se pointti, että onko digitaalisen nuorisotyölle asetettu erilliset tavoitteet vai ei, mutta oleellista olisi keskustella niistä tavoitteista, mitä ylipäänsä se digitalisaatio ja digitaalisuus oman kunnan tai oman työyhteisön nuorisotyössä tarkoittaa, koska selvästi näillä on kuitenkin selkeä yhteys siihen myös, että miten se näkyy siellä rakenteissa ja strategiatasolla, jos näistä tavoitteista on myöskin keskusteltu. No yhteenvetona niin kuin voidaan todeta, että niin kuin tämä meidän selvitys osoittaa, että kunnallisen nuorisotyön digitalisaatio kyllä etenee, mutta näissä meidän tuloksissa ei ole niin kuin havaittavissa sitä, että valtakunnallisesti olisi tapahtunut mitään laajalasta digiloikkaa kunnallisessa nuorisotyössä. Se ei tarkoita sitä, etteikö yksittäisissä kunnissa olisi vähän eri tavalla niin kuin tämän koronapandemian aikana tämä niin kuin kehitys vaikuttanut. Eli osa kunnista, jotka on ehkä vaikka lähtötilanteessa ollut vähän niin sanotusti takamatkalta tullut, niin siellä on saatettu ottaa aika isojakin askelia siinä oman kunnan niin kuin digitaalisuuden hyödyntämisessä. Tai sitten osassa kunnissa, jossa on vaikka tehty pitkään, niin välttämättä ei ole tapahtunut merkittäviä muutoksia, mutta se ei tarkoita sitä, että se digitalisaatio itsessään ei ole siellä jo edistynytkin varsin pitkälle. Mutta ehkä se, että tunnistetaan, että tämä ei ole niin kuin kohdellut tämä pandemia niin kuin kaikkia samalla tavalla, että selvästi niissä avovastauksissa nousi se, että osa koki, että se oman kunnan toiminta tämän pandemian aikana, kun oltiin erilaisissa verkkoympäristöissä, niin se on ollut lähinnä semmoista selviytymiskamppailua. Sitten taas osassa kunnissa koettiin se niin kuin eräänlaisena mahdollisuutena, että toisaalta ehkä laajemmin työyhteisössä havaittiin se, että minkälaisia mahdollisuuksia vaikka tämä ylipäänsä niin kuin verkko- ja sosiaalisen median ympäristö tarjoaa nuorisotyössä. Toisaalta ehkä lähdettiin vahvistamaan sitä omaa osaamista ja kokeilemaan uuden tyyppisiä toimintamalleja. Ja sitä kautta koettu, että tässä on ollut myös monia niin kuin positiivisia kehityskulkuja ja ilmiöitä tämän viimeisen vajaan 2 vuoden aikana. Mutta tämä niin ei ole silleen niin kuin yksinkertainen, että tämä niin kuin hyvin moniulotteisesti tämä on vaikuttanut, mutta se ajatus siitä, että nyt korona-aikana olisi joku valtava digiloikka tapahtunut nuorisotyössä, niin sitä väitettä mä en tavallaan niin kuin tunnusta. Ja ehkä nimenomaan tämän digiloikka-ajatuksella on se, että kuitenkin jos me puhutaan laajemmin digitalisaatiosta, niin se pitäisi näkyä siellä toimintakulttuurissa vahvemmin. Ja semmoista muutosta ei näyttäisi kuitenkaan tapahtuneen, vaikkakin esimerkiksi toiminnan suunnittelussa ja arvioinnissa on tapahtunut myönteistä kehitystä. Mutta ehkä niin kuin jatkoajatellen olisikin tärkeää kiinnittää huomiota siihen, että miten me saadaan se digitaalisuus niin kuin vielä läpileikkaavammaksi osaksi niitä nuorisotyön tavoitteita, nuorisotyön eri toimintoja ja sitä koko organisaation toimintakulttuuria. Eli se, että kun vaikka lähdetään omassa kunnassa miettimään, että tehdään vaikka seuraavan kauden toimintasuunnitelmaa tai nuorisotyöstrategiaa, tai mietitään ylipäänsä, mitä me tehdään nuorisotyössä, minkälaisia tavoitteita me edistetään, niin mietitään myös se, että miten se digitalisaatio siellä vaikuttaa. Ja se ei tarkoita aina sitä, että tarvitsee tehdä digitalisaatiolle tai digitaalisen nuorisotyölle oma erillinen strategia tai suunnitelma, mutta että sitä jaksettaisiin niin kuin kantaa osana sitä suunnitteluprosessia jotenkin mukana. Että olisi ainakin joku, joka pitäisi huolta, että se tulisi huomioiduksi osana sitä työyhteisön yhteistä suunnittelua ja kehittämistä. Tosiaan loppuun muistuttaisin sen, kun puhuin tuosta digiosaamisesta, niin silloin viime keväänä me julkaistiin tämä digiosaamisen työkalupakki, joka löytyy tuolta osoitteesta digiosaaminen.verke.org. Ja onko noussut, Markus, kysymyksiä tai kommentteja tässä? Ei ole noussut. No niin, ei se mitään. Mutta tosiaan antakaa palautetta, haluatteko lisää Verke-livejä, minkälaisista aiheista, niin tuossa videotekstilaatikosta löytyy se linkki, mistä voi antaa palautetta. Ja tosiaan, jos teitä kiinnostaa
saada vaikka oman kunnan tulokset tai laajemmin oman alueen tulokset tai ylipäänsä kiinnostaa tietää, miten tämä koko selvitys on tehty, niin laittakaa ihmeessä vaikka allekirjoittaneelle sähköpostia heikki@verke.org. Ja seuraavassa Verke-livessä ensi viikolla, joka on vuoden viimeinen Verke-live, kello 14, meidän Markus on puhumassa ja siellä aiheena on, miten saada oma viesti perille somessa. Mutta tältä erää kiitoksia ja oikein hyvää viikon jatkoa.